Morjesta. Mulla on päällä Laplandikin Action Softshell takki. Tää softshell on semmoista materiaalia, mikä pitää hyvin veden ja tuulen loitolla. Ja miksi mä itse tykkään tästä takista, niin tää on tämmönen yleistakki. Näyttää viksulle. Tällä voi mennä vaikka kaupungissa, mutta toimii hyvin myös täällä metässä. Ja yksi mistä tykkää erityisesti on tämä korkea kaulus. Tulee navakka tuuli, niin ei pääse vilustumaan sitten. Hupu saa kiristettyä kätevästi tästä reunoista. Sitten vähän taskuista. Löytyy rintatasku. Sinne saa esimerkiksi lompakon laitettua. Sitten alempaa löytyy tietenkin nämä sivutaskut. Sitten löytyy myös alakiristykset. Sitten taki sisälle. Tää tuntuu mukavalta tänne sisälle. Ja nyt jos olet vaikka ulkona, haluat kuulla musiikkia nappikuulokkeilla, niin puhelin povariin ja täältä saa sitten piuhat laitettua ja korviin fiksut tonne piiloon. Tää Actioni on tämmönen yleistakki, sen takia mä tykkään tästä. Menee monen käyttöön ja näyttää fiksulta ja myös tuntuu siltä.